Hei hei, Sanssekki täällä, moi! Huomasin juuri tuossa, kun tein kolmannen videon tästä Mustakuningatar TV-sarjasta, että siellä tuli pieni virhe, eli siellä ei tätä kolmatta peliä kunnolla näkynyt, eli tässä tämä tulee pikaisesti vielä niille, jotka jäi miettimään, että miten tämä peli oikein tässä meni. Eli tässä kolmannessa esimerkkipelissä Rudolph-niminen pelaaja pelasi Harmonia vastaan, ja tällaisessa asemassa Harmon on tehnyt mustalla shakin valkean kuninkaasta, ja kuningas sitten väisti tuonne E3. Muutkin ovat huonoja, tämä on aivan toivoton tilanne ja lähtökohtaisesti, mutta nyt Beth teki tässä ihan hienon shakkimatin, kun valkea halusi pitää nappulasta kiinni, eli teki täältä ratsulyä E2 shakin, ja tuo lähetti H6 uhkaa kuningasta. Tällaista shakkia sanotaan paljastussakiksi, jos takana oleva nappula, joka ei liiku, niin uhkaa kuningasta. Joskus ne molemmat uhkaa, mutta ainakin tämä takana oleva olisi tarkoitus uhata. Ja nyt kunkun pitäisi tulla F2, mutta on aika toivotonta sen jälkeen torni vaan D2. Ja ihan toivoton tilanne, niin valkee seiton kuninkaalla ratsun. Ja sitten musta tiki tästä siirron shakkimatin. Mutta löydätkö sinä sen shakkimatin? Oletko sinä yhtä hyvä kuin Beth Harmon? Mutta se tulee tuosta D2-ruudusta, mutta kumpaa nappulaa pitäisi sinne siirtää? No, siirretään sinne nyt sitten kuitenkin torni. Ja sieltä se matti tuli, ja näin Beth voitti tämän kolmannen pelin. Ja Cincinnatissa 1962 fiktiivisessa toisessa todellisuudessa, vaihtoehtoisessa sellaisessa. Tämä on tosiaan shakkimatti, kunkku ei pääse mihinkään karkuun, niin se on shakkimatti. Ja lähetti suojaa tornin, niin kunkku ei saa sitä lyödä, ja sotilas uhkaa tuon. Ja tornia lähetti hoitaa sitten noin kaikki muut ruudut tuosta noin. Näin. No niin, tämmönen korjaus tähän, ja ei muuta kuin katsotaan, milloin saan tehtyä sen neljännen osan. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin, hei hei!